Tervetuloa Myllypadon tuettuun asumisyksikköön. 33-paikkainen asumisyksikkömme sijaitsee Myllypurossa. Myllypadon asumisyksikkö on toiminut jo 30 vuoden ajan. Alueella on hyvät kulkuyhteydet, ulkoilu- ja harrastusmahdollisuudet, palvelut sekä vehreä luonto. Moniammatillista henkilökuntaa yksikössä on 8 ja ohjaajat ovat paikalla jokaisena viikonpäivänä kello 7–21. Yöaikaan akuutissa tilanteessa käytettävissä on Niemikotisäätiön yöpäivystyksen palvelut. Säännölliset kotikäynnit nimetyn omaohjaajan kanssa sovitaan ennalta ja ne varmistavat arjen sujumisen. Talon ulkopuolisiin aktiviteetteihin tutustutaan yhdessä. Yksikössä on 29 yksiötä, jotka ovat kooltaan 28–32 neliötä. Lisäksi yksiköstä löytyy 2 soluasuntoa sekä yhteiskäytössä olevat toimistotilat. Asunnoista löytyy oma keittiö ja kylpyhuone. Pohjakerroksessa sijaitsee pesutupa ja naapuritalossa on saunaosasto. Kuukausittain pidettävässä yhteisökokouksessa suunnitellaan yhteistä toimintaa, retkiä ja ryhmätoimintaa sekä keskustellaan ajankohtaisista aiheista. Yksikössä on mahdollisuus yhteisöllisyyteen sekä omaan rauhaan, jokaisen omien toiveiden mukaisesti. Toipumisorientaation mukaisesti jokaisen toiveita kuunnellaan ja osallistumalla voi vaikuttaa yksikön toimintaan. Palvelunkäyttäjien toiveita on toteutettu muun muassa teemahenkisten ruokaryhmien, musaryhmän, pelien ja leffailtojen muodossa. Kiva, kun kävit tutustumassa Myllypatoon.